Puoliksi hai, puoliksi poika. Hän oli meribiologi, tai ainakin hän harjoitteli alaa. Hänen isänsä tukki valkohaita ja antoi pojalle lempinimen Sharkboy, koska tämä rakasti haita yli kaiken. Hän syötti niille sushia ja oli antanut niille kaikille nimet. Hyvä maito, possu, mätisota ja kraken. Mutta eräänä päivänä nousi hirmuinen salaperäinen myrsky. Se vei koko laboratorion mennessään. Pelastuslaukien ansiosta Sharkboy ja hänen isänsä selviytyivät, mutta he joutuivat eri puolille hylkyä ja ajelehtivät vastakkaisiin suuntiin. Sharkboy oli aivan yksin. Tai ei aivan yksin. Yksi haista tunnisti hänet. Hei, se on Sharkboy. Älkää purasko häntä, pojat. Hän on ystävä. Ne veivät Sharkboyn huolastonsa, missä hän voisi olla turvassa kuivalla maalla. Nyt hänen perheensä muodostivat hait. Sadat. Kasvattivat hänet kuin omansa. Opettivat hänelle haiden tapoja. Pysy aina liikkeessä selviytyäksesi. Liiku aina eteenpäin. Älä koskaan taakse. Kuinka elää vaistojen varassa, eikä minkään muun. Lopulta hänelle kasvoi kidukset ja tosi terävät kynnet. Hänen hampaansa terottuvat itsestään. Hän sai evät. Monenlaisia eviä. Mutta se oli vuosia sitten. Tapasin Sharkboyn ensi kerran tänä kesänä ollessani merellä kalassa. Hän näytti olevan hukassa. Sun täytyy hommata töitä. Ei, mulla on jo töitä. Niinpä vein hänet kotiin. Kirjoitusprosessia. Okei, no ehkä pitäisi sitten häipyä. Vanhempani olivat liian kiireisiä huomatakseen mitään. Tein hänelle altaan ja toin ruokaa. Hän oli matkannut halki universumin isänsä etsien. Hän kertoi seikkailustaan planeetalla, joka on niin makea, että se vertaistansa hakee. Hän sanoi, että minäkin voisin päästä joskus tuolle planeetta Gruulille. Sitten eräänä yönä luokseni saapui loistava valo. Satumainen tyttö, jolla oli tulipunainen tukka ja hänen ihonsa oli kuin sulaa laavaa. Annoin hänelle nimen Lava Girl. Hän hymyili minulle, sillä se juuri oli hänen nimensä. Hän sanoi, että Sharkboyn olisi palattava hänen kanssaan planeetta Gruulille, sillä sitä uhkasi suuri kriisi. Hän pyysi minua heidän mukaansa. Sanoin hänelle, minun täytyy mennä huomenna kouluun. Hän katsoi minua surullisesti ja liekehti kuulis. Viedä Sharkboyn mukanaan. Sen koomin en ole Sharkboyta enkä Lava Girlia nähnyt. Sellainen oli mun kesäloma. Riittää! Joku saa siivota nuo. Ja sen olen minä. Meidänhän piti kertoa tosi tarinoita. Se on tosi tarina. Onko Lava Girlillä supervoimia? Ei ole mitään Lava Girlia. Hän osaa ampua laavaa käsistään. Kiva. Moniko uskoo, että Maxin tarina on totta? Ei oo. Satuja. Ei totta. Täyttä palturia. Jos se on totta, miksi et tuo Sharkboy tai Lava Girlia huomenna kouluun? Ne karkas. Enkä tiedä minne. Istumaan, Max.
Linus, sinun vuoro. Tänä kesänä sain uuden kaverin, joka oli puoliksi dorka ja puoliksi poika. Annoin sille nimen Dorkapoika. Oikeasti sen nimi oli Max. Se tuli meille syömään, mutta se haisi niin pahalle, että kaikilta lens laatta. Nyt ryhtyi Linus. Linus, Max, paikka. Eikä, Ope, hei! Kuokka, mikä on nimeni? Opettaja Elektrisidad. Opettaja Elektrisidad. Täsmälleen, ei mikään elektroni, ei mikään elektrisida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 d
ystäväsi tänään. Uusikko ouluvuosi alkoi. Ettekö voi olla ystäviä? Ei. Se on sitten sillä, Sipuli. Olette parhaat ystävät. Mikä meinaa, ettei kiusata Maxia, Linus? Max, olet jo 4. Tässä luokassa on hyviä tyyppejä. Etsi heidät. Rupea kaveriksi. Unelmointi estää sinua näkemästä, mitä sinulla on edessäsi. Tämä ei ole unta. Tämä on todellisuutta. Ajatus meni raiteiltaan. Ei unelmointia. Selvä. Mä lupaan tsempata. Mikä sinulla on siinä? Se on mun unikirjani. Siinä on arvokkaimmat uneni. Enkä luovu siitä niin kauan kuin elän. Olet hyvä poika, Max.